Mikä se on FPS on? Mikä se on? Pane F3 ja No varmaan pienempi kuin sulla vähintään. no se on tuolla, kun tuolla ihan vasemmassa ylhäällä lukee Minecraft 1.4.7, niin sen oikealla puolella lukee numero ja sitten se peräs FPS. 105 ja 90. No nyt 112. Siis lukeeko siinä FPS ja sen vasemmalla puolella se luku? Joo, se 86, 83. Mitä ihmettä? Äsken se oli 112. Mitä ihmettä? Miten niin? Mulla 30. Tää pomppii tässä 80 ja 120 välillä. No joka tapauksessa mun tietääkseni silmä ei näe minkä nyt se oli, jotain 25 enempää. Niinku liikkeessä. Niin, tai muutenkaan siis. Hei Aleksi, tänne ehkä pitäisi tehdä rappuset. Kato mitä mä oon tehnyt. Täällä on vähän soraa ja vähän cobblestonea. Hyvä. Ja sitten mulla on 2 soihtua. Hei Aleksi, näeks mun emeraldi? Joo, mistä sä sen? Mä vaihoin sen 20.05. Okei. Et mä menen hommailemaan tonne pihalle. Hei! Tännehän meidän sisälle yritetään tulla. Me ovi oltiin melkein jo rikottu. Ja loppu. Good job, dude. Oi skeleton. Ready for the next round. Et mä menen hakkaa puuta. Mä pöllin täältä tortseja. Mitä sieltä saa ilmaisia tortseja? Hei, mä voin ottaa tosta rappusiakin. Sitten on hyvä mennä ylös. Mä pöllin täältä kirkosta rappuset. Hyvä etu. Mut sulla pitää olla hakku, että sä saat se. Mulla on Hyvä. 2 hakkua. Mulla on täällä maailman paras ase. Eli... Blue. Wow. I know. You want me this time. Yritän laittaa viljelymaata, niin mä vaan pompi täällä tämän maan päällä. Kannattaisiko hankkia se siinä, millä otetaan viljely. Mikä? Se, millä tehdään viljelymaata. Ehkä. Hei Eetu, voiks hommata mulle tän mieka? Ok, käykö kivi? Joo. Tai no, Se on just hyvä tällä hetkellä. Niin, se on paras mitä meillä on. Mä yritän hakata täällä sikaa, niin suunnilleen... Mä voin hakkaa enemmän tätä rikkaruohoa kuin tätä sikaa. Mä laitoin sen tonne chestiin. Ja mä tuun hakee. Mä vähän isonnan tätä taloa nyt. Okay. Mä yhdistän sen tähän pikkutaloon tässä meidän vieressä. Oikeesti mä oon kauhea kössiä täällä. Mä tarvii puuta, että mä voin polttaa, niin mä menen hakkaan noiden NPCiden viljelysmaata. No sullahan vasta jännää onkin. Joo. Mä käyn pois tieltä, mä teen tänne uuden talon. Noin vaan kattoo toisiaan. Mitä? Hei mä huomasin justiinsa, että siitähän saa XPtä, kun sä poltat tavaraa. Saa vai? Tai siis uunissa poltat. Hei Aleksi, No, niin mä tarvisin puuta. joo mä tuun pian. Do you have any? Oota. Mä käyn pois siitä. Mä rakennan tähän. Pus. Pois. Pois, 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 pois. Ei sitten. Jääkää sinne sitten kuolet. Tulee kohta maailmanloppu. Mä muistan kun Teemu repsahti, kun se alkoi pelaa minä. No mitä? En mä tiedä. Se vaan alkoi, sieltä tuli vaan kauhea kohtaus. Mistä? No se alkoi nauraa. No miksi sille tuli? En mä tiedä. Nauraa vaan, että se pelaa minä. Wow. Stupid. Että mulla on meille puuhiiltä. Hyvä. The fuck? Että mitä ihmettä? Mä tein tänne meidän hiekkakaivoksen. Mä löysin muuten bambuakin.
Heitä tuu nyt katso, onks sä tehnyt tän vai mitä? Ai mitä? Täs Ai se meidän jutu siihen niiden talojen tuplaovet. keskelle. Aleksi. Siis tää on joku ihme tuplaovet tänne. Niin, no se on vielä kesken. Mä tarvin nyt puuta, että mä tein sen valmiiksi. Okei. Ei tuo eikä haittaa, jos mä syön rotten flashia. Ei. Tosi se sua haittaa. Hei, mä löysin luun. Yes, luu. Mullakin Ja yksi yksi arrow. Mä löysin tällaisen jättirotkon. Tuolla pohjalla saattaa olla jotain arvokasta. Niin, Ja tuolla on sieltä sellainen yleensä kaivos. löytyy. Mä löysin kaivoksenkin. Tuolla on ironia. Mä saan hakemaan. Mennään etsiä sinne jossain vaiheessa. Mä menen hakemaan ironia tuolta. Nyt. Nyt. Se on ku... No eiku huomenna. Ihan hyvin. Sitten kun on varusteet. Mulla on. Eli... Cobblestone pikaksi. Ja, yksi. Yksi. Niin monta tarvis. Ja tuli mieleen, että meillä on tässä serverissä tää... mikä nyt tää Warrantedit. Tuli mieleen, että siitä ei saa käyttää. Yes. But I didn't use it. No. Well, that's good. Hei, täällä on laavaa. Löysikö sen saman laavapaikan? Kai. Löysikö tän Tästä saman paikan, missä mä oon? kohtuu läheltä. En mä Ai tiedä, niin, ja mä en tiedä, missä- mainaamisesta saa XP:tä nykyään. Niin, no riippuu vähän mitä sä mainaat. Hei, mä löysin luola. Mä menen kattoo tonne alas, jos tuolla on jotain Hei, mä löysin ironia. timanttia tai jotain. Ai! Oh. Hei, mä löysin sen sun luolas. Löysitkö? Ja lepäkon ja Et creeper. löytänyt mun luolaa. En niin, mutta mä ainakin löysin hirveä. Pyttysalainen. Mä räjähdän! Onneksi. Tuolla on paljon ironia. Mä haluun pois täältä, Eetu. Paljon ironia. I'm gonna get it now. Hei, mä löysin valoa. Kohti valoa. Ja sikaa. Yes. Mä sanon kohta. Mulla on nyt ironia 16. Plus sitten kun mä hakkaan vielä tosta nuijaa ironia. Missä 1. sä oot? Täällä keivissä. Missä siis? Haluatko näitä mistä on? Et ainakaan TP-tämällä. No ei tarvi. Joku sika tippu tänne ja kuoli. No mä oon ainakin tämmöisessä rotkossa. Mutta mä oon tämmöisessä valoisessa kohdassa. Jos kuolistahan saa XP:tä. Eetu. Mäkin on tällaisessa rotkossa. Mutta onko sä valoisessa kohdassa? Joo. Hypätäänkö rotkon ylitse? Tappamaan sika? Vaiko eikö? Tehdään silta rotkon ylitse. Mä vaan hyppää. Ei kyllä. Selvisi hengissä. Elvis hengis, no hyvä Aleksi. Ei kyllä kovin iso sun rotko ollut sit. No ei, mutta kun mä putosin toiselle puolelle semmoiselle kielekkeelle ja sit mä hyppäsin siitä veteen. Mä tiedän, että tuolla on creeper ja mä menen siitä ohi. Mitähän se meinaa? Onkohan se, eipäs kai se voi olla, koska mä tapoin sen. Tuolla on lammaskin. Mikä ihme eläinrotko? Mä kiipeen tätä vettä itse ylös. Niin mäkin. Oh shit, nyt joku ampuu mua. Oisko se skeleton? Mistä? Tuolta jostain. Et mä oon Tuolla se on. jumissa. Mulla ei oo yhtään mitään, millä mä ampuisin sitä. No Tai taistelisin vastaan. Mulla on miekka. Mulla ei. Jos unohdit, niin mä tein sen sulle. Mä pääsin ulos täältä. Mä en. Chicken, die! Mä oon täällä jumissa. Uhu. Eetu, mä tarvii apua. Tarvii pelastusjoukkoja tänne hakevaan, mut Mä riippuen missä sä oot. luolassa. Se on vaikea tietää missä luolassa.
Mä näen täältä jo pinnalle, mutta mä en pääse täältä pois. No mulla on sitten 20 koalia ja 17 ironia. Okei. Nyt onnea mulle. Täällä missä mä oon, täällä on yli paljon kaikkea ihan koalia ihan sairaasti ja... No niin tuollakin, mä en vaan jaksanut ottaa sitä. No mietin, miten mä pääsen ulos täältä. No kun mä en yhtään tiedä missä sä oot, muuten mä pelastaisin sut. Mä en edes muista enää miten mä päädyin tänne. Hei, tässä menee 2 tämmöstä näitä railoja vierekkäin. Mitä sä niinku oot löytänyt? Hei, vammas. Mä vaan seikkailen täällä luolassa. Yritän päästä pois. Onne sun seikkailu. Seikkailu Aleksi. Mikä seikkailla? Onhan rohkea. Seikkailu. Aleksi. Hän on rohkea. Sika. Eikö sä oo vieläkään saanut yhtään puuta? En, kun mä oon täällä luolassa. Et mä tarvii apua. Uusi juttu. No missä sä oot? Niin Luolassa. Okei, mä tuun haksi. Ja sä oot siellä, okei, mä tuun sinne. Se tarkoitti sitä luolaa. Niin Sori, just. kun en ymmärtänyt. No missä päin ees? No ei hajuakaan. Mä putosin tänne jostain random paikasta ja... Ai, onko se täällä mettässä? Joo, no jos ei sieltä, niin mä pääsin tänne. Mut kun nyt alkaa tulla yö. Onko se tässä laavapaikan lähellä? Joo. Aaah! Putosin veteen. Mä en nyt syvemmälle mene. No en mä yritäkään, mutta kun mä vaan joudun. Sitten kun tulee yö ja mä oon täällä luolassa vieläkin. No en mä tiedä mitä mä voisin sille tehdä. Hakee mut. Mulla on vähän vaikeaa, kun sä et tiedä minne sä meni. Miksi sä lähit ees johonkin? No kun mä etin sua. Joo. Mitä jos mä sanon, että mäkin hukkasin kodin? Oh shit, skeleton! Eikä mulla ole enää ruokaa jäljellä. Mulla on täällä vaikka kuinka paljon ruokaa. Mä en oikeesti, mutta jonkin verran. No missä sä oot? Mä oikeesti pian hakkaa itteni ulos täältä, kun mä en pääse muuten pihalle. No miksi sä hakkaa? TP tai ihan vapaasti. En. Sä oot siellä niin kauan kuin haluat. Niin on. Tuossa vaan zombi hakkas tota ovea, mä menen tosta ohi. Moi. Mä teen meille Ironalle. Käykö se silloin? Käy. Kunhan teet myös pressurapleitit tai napit tai jotain. Ei pressuripleitteja ainakaan ulos. Ei ne, mut sisäpuolella. Se on meidän zombisuoja. Nimenomaan hei. Mä voisin vaihtaa tätä esimiä. No miksi te voi vaan TP:ttää? Koska me ei pelata survivalia. Ei ole sitten ikinä ennen onneksi TP. Häh? Ei ole ikinä ennen onneksi TP. Ei, mut yritetään ne olla tällä. Kyllä mä pääsen täältä ehkä pihalle vielä. Kyllä mä pääsen täältä ehkä pihalle vielä. Oh fuck, creeper. Ja mä täällä rakennan taloa.